Joskus mietin, että voisiko harrastaa postimerkkien keräilyä tai jotain muuta. Moikka! Mä oon Outi Hänninen, kehitysvammaisten pappi. Mä osallistun Palestiinan maratoniin Betlehemissä ensi kuun alussa, huhtikuun eka päivä. Ja sitä varten täytyy tehdä vähän kyykkyä. Näitä lähetyksiä pääset seuraamaan Periskopen kautta valomerkki.fi-tililtä tai mun omalta tililtä Outi-Hanninen. Epämukavuusalueella työskentelemään ja siten varmaan kasvamaan paitsi ihmisenä niin urheilijana. Missä mun pari on? Myös se, että saa elämään ihan uusia näkökulmia luotevasti. Reissulla vieraillaan monissa paikoissa, muun muassa CrossFit Jerusalemissa, missä muuallakaan voisi Israelin maalla vierailla. Lisäksi seurataan, miten yksi lähetysseuran mukana reissaava kaveri lähtee viemään Palestiinaan skeittilautoja. Paikallinen toimija tekee skeittipuistoja siellä ja tämä kaveri on saanut idean lähteä toimittaa sponssien kautta skeittilautoja palestiinalaiselle nuorisolle. Myös vierailuja muissa kaupungeissa, kirkoissa, itkumuurilla, muurilla.